kehveli kun on vettä täällä. Jättäköhän se tuon. Reijalakset. No niin, katsotaanpas onko täällä nyt. Oho. Tämä on se jäätänä. Tänä jäätteen nämä minun valinneet kiinnittää. Niin on, mitäs nyt tehdään neuvo. On noussut vesi, niin on jää tänä kiinni nämä minun vehkeet. Tätä minä en tarvikaan nyt, kun minä otan vaan tuolta irti tuon naruun ja vien sitten verkon puolelle. Se on kun se tälleen vettä tullut, niin se jättää. Lunta kun tullut, niin sitten sopi vähän korkeammalle nämä levyt. Sillä kuitenkin nyt jottai kun on kireellä tuo naru. Mitähän tekisi, jättäisiköhän sen vielä tuon verkon sitten, niin jos ei.
tuonne pääse hyvinkään vielä laskemaan verkkoon, niin jättäis vielä verkon tähän. Ja sitten niin jätteen minä lähtissä ajattelin, että minä otan tämän kyllä tämän verkon pois, mutta tajan sitten niin jätteen, jos tuonne ei pääse laskemaan. Kun se ei tuota pakkasta luonut kyllä paljon. Pitkälle aikaa, se muutaman päivän päästä tullut tuhas leuot, että voi olla, että tuohon ei pääse vielä laskemaan tuohon luodon kuppeille verkkoon. Sitten niin jätän vielä tuon verkon. Otan tuon narun kummin niin tuohon vielä. Siellä ei lapio varmaan tarvitse. Pääs vien tuonne piahan tämän narun. Huhhuh, vähän pikaa juoksu. Hengästä täällä. Kyllä siellä taittaa jotakin auki.
eli kun on märkä. Toivottavasti ei ole hyvin sotkussa verkko. Oho. Antaa jälkeä tuosta. Antaa nää karaat. Mistä se on hypänä tuo kummanko puolen? Hauki siellä on. Oho! Jotenkin se noin lyhyellä aikaa on kuollut kala. Ja kun sotkeutuu joten nyt silleen pahasti, niin se kuolee. Ja kun puristaa tästä kohti vaan tiukalle, niin se kuolee niin äkkiä. No, meillä on kyllä hyviä ystäviä siinä, harakoita ja närhiä, joita myy. Onpas kumma, on päässyt kuolemaan. Hyvä hauki olisi. Ei ole sotkeutuna verkko kyllä nyt pahasti. Onko siellä muu? Tuo harmittaa vähän, kun pääsee aina kuolemaan. Pitäisi käydä useammin kahteen. Viiskymppisessä se on aika pieni ja sitten nyt on. On siellä jotain, tuntuu olevan vielä. Nyt on ainakin. Siellä on kovasti potki. No, nyt on hyvä. Nyt on meille ja meidän ystäville, harakoille ja närhilöille. Ei enempää juuri kerralla tarvitse. On se toista kiloa. Hyvä matka. Vieläköhän siellä. Tuosta minä sain tuosta vakiopaikalta viime talvenakin useita yli 4-5 kilon haukia ja isoja matikoita ja joku siikakin tuli. Mikäs tieltä tullut? Elikkä sotkus. On siellä kalaakki. On siellä kalaakki näköjään. Taas on kuollut kala. Mitenkä tämä on mahdollista? Ei ne vaan tavalleen näin johonkin päivään kuollut. Paris muuten kävi muutama päivä sitten siinä pihapiirissä, niin nyt on sillekin kallu. Kuollut on, ei tämä ole pilailemmä nyt kyllä, mutta on ihan punaiset kivukset, mutta me ei ole yleensä otettu ollenkaan kuvaa. Kuolleita kaloja, kun niitä sopi niin paljon niitä elävänäkin.
kyllä melkein elossa. Melkein elossa on tuokala. Ei ihan. Ei täytä riteereitä kyllä tuokka. No niin, hyvät kalat. Yksi meille ja kaksi meidän yhtä. Tää on ihan hyvä. Hyvä. Aloittaahan vielä sitten nyt tämä verkko tässä. Ei tästä kyllä taida käydä muuta kuin noita hauensuliikoita. Nyt pitää käydä katsomassa no tiheemmin, ei päiväni. Näkyy kuolovan niin herkästi nuukalla. Olisiko se joten niin happi pitoisuus nyt järvissä vähän alla? Tavalleen kestää ne useita päiviä, että ei niille tule mitään, mutta nyt on peräti kaksi kuolleita. Viimeksi ei ollut mitään. Minä en sillä käynyt kahtomassa, niin minä ajattelin, että ei siellä ole nytkään. Ja minä tavallaan mistään voi, että minä nostan tämän verkon pois. Kun jos sen saisi tuohon vakiopaikalle, niin vakio paikalle, mutta olokkaa nyt vielä tässä. Ja tästä on kauan mene aina käypi kahtomaan. Minä menen sitten huomenna. Huomenna käyn aamupäivällä tuossa tarkistamassa jäätilanteen ja tien avannon siihen aamupäivällä. Ja sitten tulen pimmeällä laskemaan. Nyt on lunta niin paljon, että se ei oikein päivällä lauta näy. Pimmeällä se näkyy ihan paksun lumen aika. Ei ole ihan niin sotkussa verkko kuin viimeksi oli, vaikka sotkussa on. Tai silloin kun minä otin video tästä, niin vaikka sotkussa on vähän nytti, mutta ei oo paha. Tämmöset sotkukset selviää aika helppo. Oi. Puolitoistakin tuo on yli ehkä tuo puolentoista kiloa, joka on päässyt kuolemaan. Sitä tavallisesti tullaan liikkoakin tuota kalloa, niin sillä meillä on semmoinen tapa, että ei oteta noita kuolleita kaloja ollenkaan, eikä panna pakastimenkaan yleensä juuri kalloa. Jotkus on niinku pakkopiste, niin
sitä sitten purkkikalloa tulloo hyvin sitä pakastekalasta kyllä. Ei oo vähän sotkenut tuota. Siinä on vähän topiata sotke. Mistä te kootte se mennä? Tämä on jotenkin tämä on niin kevyt tämä verkko, että tämä sotkeutuu helpolla. Kun voi vähän nostaa, että se jääpi niin kuin vähän kellumaan, että on kevyt ala-aina ja nostavampi ylä-aina, niin paremminhan se kyllä kalastaa, mutta se sotkeutuu helpolla. Mä kun teen verkkoja, kymmeniä vuosia en ostanut yhtä kaupasta valaammina. Minä teen kaikki verkot itse, niin näistä tein erilaisia. Se hyvin kyllä kalastaa semmonen, jos on tuota... Se silleen kun pannaan nippuun verkon ja pannaan vetteen, kun se lähtee niinku hittaasti laskeutumaan alas siinä veissä, niin silloin se on hyvä kalastamaan, kun silloin on se ala aina kevyt ja ylä aina vähän sitten nostava. Mut sitten se on siinä se harmi, että se männöö sotkeutuu tälleen. Tämä verkko on varmaan semmonen. Tämä on aika kevyt tämä ala aina varmaan. Tai vähän niinku paino. Ja sitten ylä aina on vähän nostavampi. Nyt en ole kehannut ostaa tehdä verkkoja johon niin aikaan, kun ihan huviksen joskus tien kun tuota, alkaa maksaa ne tarvikkeet enempi kuin mitä maksaa kaupasta ostettu verkko. Ei se niinku kannattavaa ole milloinkaan ollut, mutta ihan noin illan kuluksi aina tein jonkun verkon illassa, niin tein vähän naapuriloillekin ja itelle kaikki verkot, kuikkuverkot, tiplätejä ja riimuverkot ite siihen aikaan. Mutta niin tota alussa se on kyllä aika hiasta. Päivä melkein verkossa. Sit
siihen vähitelle harjaa. Tuosta kävi isoja matteita viime kesän, viime talvena tuosta Luodon kuppelta. Jarru on vähän. Tuossa mulla on tommonen jarru, mutta se on nyt vähän liian löysällä, niin se muuten sotkeettuu tämä naru. Joo, se on pikkusen löysällä tuo jarru. Tässä vähän kilistä, mutta ei ole avannut. Ois sillä tuolla auki. Jättäähän se sen tuaisi siihen, mutta tässä vähän koholle panna. Sitten se tuuralla. Nyt tuo on pakkanen, niin se ei. Vähän koholle. Riittää. Tuo on harmi. Jaa, mutta tärkeä homma jäpi. Tästä veri laskee aina. Oliko se nyt tuo vai oliko se tämä se elossa oleva kala? Tämä on kuollut. Nyt lähti jo sormikki. Ei tainnut tosiaan lähteä. No niin. Siinäpä ne nyt sitten on. Näkään tuolta tuon narun otan vaan ja lähen sitten kotiin päin. Nyt se vähän pakastuu. Mä pistän kameran kiinni.